Okay, so up to this point, remember when you talk about dogs? Nein, Deutsch. So, Deutsch, ja. So. Wenn wir uns also über Hundeausbildung unterhalten, merkt euch eine Sache. Eli kun puhutaan koiran koulutuksesta, niin huomioikaa yksi asia. Der Konflikt Konflikti ist das zentrale Thema der Hundeausbildung. on se keskipiste koiran koulutuksessa. Und dieser Interessenkonflikt zwischen meinen 100 Punkten und seinem Triebziel, Ja tämä niin kun, vastavaikutus sen koiran viettipäämäärässä ja mun 100 pisteessä. Nein? Kann man so machen, das ist rot. Eli tuolla on punaa. Da gibt es prinzipiell diese beiden Möglichkeiten, Eli on kaksi mahdollisuutta. entweder das blaue Joko sininen oder das graue. tai harmaa. Das Zweite, was ihr immer im Kopf haben müsst, Ja toinen asia, mikä jokaisen tulee pitää mielessä, wenn ihr Hunde ausbildet, ist hier. Ich will den Hund hierhin haben. eli muistakaa, että te haluatte koiran tuohon laatikon sisään. Und wenn der Hund so macht, muss ich so machen. Ja kun se koira yrittää poistua tuolta alueelta, Und wenn der Hund so macht, muss ich so machen. Oder so machen. eli teillä tulee olla noin 3 niin kuin vaikutustapaa siihen koiraan, jos se yrittää poistua tuosta halutulta alueelta. Und wenn ich auf der Fährte bin Ja kun ollaan jäljellä, und mein Hund sucht in aller Ruhe und arbeitet hier, ja kun se koira pysyy tuossa alueella ja on rauhallinen, dann muss ich ihm sagen, maximalen Komfort, keine Störung. ja silloin sitä koiraa ei saa häiritä, eli siellä on täydellinen rauha. Und wenn er so macht, muss ich sagen, Stress, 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 Hölle, Hölle, Hölle. Ja jos se poistuu tuolta alueelta, niin silloin sille näytetään helvetti. Und wieder aufhören mit Hölle, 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 wenn er hier ist. Ja kun se palaa tuohon haluttuun toimintaan, niin silloin se helvetti poistuu siltä koiralta. Und wenn der Hund so macht, Ja kun se poistuu toiselle puolelle, dann muss ich mir überlegen, mache ich Hölle, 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 Hölle pitää miettiä, että annetaanko sille helvettiä oder tai lege ich wieder mehr Futter hin und motiviere ihn stärker. vai lisätäänkö ruokaa, jotta sitä niin koiraa motivoidaan lisää. Und in der Prüfung Ja kokeessa. läuft alles hier. Ja kaikki on tuossa 2 sormen varassa. Wenn ich so mache, den steifen Arm Ja kun on niin kun, jäykkä käsi, und nehme den Atemrhythmus in der straffen Leine auf, ja kun otetaan niin tämä askelus ja hengitys mukaan, dann ist das hier. on se tuossa toi alimmainen nuoli. Und wenn ich den Hund in Gegenrhythmus reinbringe, Ja jos siitä otetaan niin se rytmi pois, dann ist das hier. silloin se tarkoittaa sitä helvettiä, eli sitä koiraa niin häiritään. Und wenn mein Hund hier arbeitet, Ja kun se koira pysyy tuossa halutulla alueella, dann habe ich Koordination. hänellä on koordinaatio, hallinta. Wie wenn ich mit meinem Hund, mit meiner Tanzpartnerin den schönen Walzer tanze. Ihan sama kuin hän olisi niin kuin tanssilattialla. Ja? Und wenn er nicht dort ist, wenn er nicht hier ist, Ja kun se ei pysy tuossa halutulla alueella, dann tanzt sie Walzer silloin tämä partneri tanssii valssia und ich Rock'n'Roll. ja hän rockia. Ja? Und trete auf Füße. Ja silloin kävellään niin toisten varpaille. Und wenn ich dann wieder Walzer tanze, dann merkt sie, dass das wieder harmonisch ist. Ja kun he tanssii yhdessä valssia, niin silloin molemmat huomaa, että se on harmoniassa. Also, mit Koordination und Rhythmus mache ich diese Kraft. Ja koordinaatiolla ja rytmillä käytetään tota voimavaraa. Mit Antirhythmus mache ich diese Kraft. Ja kun se rytmi otetaan pois sieltä, niin silloin käytetään toista voimavaraa. Aber das muss ich natürlich erstmal ausbilden, dass der Hund das versteht. Mutta se täytyy toki kouluttaa sille koiralle ensin, jotta se koira ymmärtää, mistä on kysymys. Wie mache ich das? Miten se tehdään? Das mache ich über Plan A, Plan B, Plan C. Ja se tehdään suunnitelman A, B ja C avulla. Und das ist das nächste, was ihr wissen müsst.
Ja tämä on se seuraava, mitä teidän tulee tietää. So, fangen wir mit Plan A an. Eli aloitetaan alla. Ich zeige dem Hund, nutzt deinen Trieb, indem ich reize. Ja näytetään koiralle, että käytä sun viettiä. Und wenn der Hund dann hier ankommt, Ja kun koira tulee tuonne halutulle alueelle, dann sage ich positive Verstärker. ja silloin puhutaan positiivisesta vahvistamisesta. Das kann Stimme sein, Se voi olla ääni, das kann Futter sein, se voi olla ruoka, das kann Klicker se sein, voi olla klikkeri, das kann eine Beute sein. se voi olla saalis. Und der Hund kriegt eine Sofortverstärkung und eine Immerverstärkung. Ja silloin koira saa niin kuin välittömän vahvistamisen ja jatkuvan vahvistamisen. Und damit lernt der Hund, was dieser Reiz Ja silloin koira oppii, että mitä tämä ärsyke tarkoittaa bedeutet und was er tun soll. ja mitä sen tulee tehdä. Das heißt, ich habe das hier extra als Autobahn gezeichnet. Hän on tehnyt tämän ihan ekstra tämmöiseksi moottoritiekuvaksi. Der Hund soll lernen, wie er auf diese Autobahn kommt. Koiran tulee oppia, että miten se pääsee tuolle moottoritielle. Das ist das Erste, was der Hund lernen muss, und das ist Plan A, Sofortverstärkung, Ja Immerverstärkung. tämä on niin kuin suunnitelma A, ja se tarkoittaa välitöntä vahvistamista ja jatkuvaa vahvistamista. So, und jetzt muss man einfach wissen, gelernt wird im Appetenzbereich, nicht in der Endhandlung. Nyt mä en ymmärrä. Aloituskäyttäytymistä pitää vahvistaa, eikä päätöskäyttäytymistä. Joo, Das okei. heißt, wenn der Hund schon macht, Eli se tarkoittaa sitä, että kun se koira niin kuin tekee jo, sind die Ohren schon zu, da kommt nichts mehr an. eli silloin sen korvat on jo suljettu, että se ei, niin kuin, siinä ei niin kuin mene enää mitään sisään. Wenn der Hund die Idee kriegt, Kun se koira ymmärtää idean, also, ich will dem Hund beibringen, kletter auf den Stuhl. ja halutaan opettaa koiralle, että kiipeä tuolille. Wenn er jetzt die Idee hat, ich gehe auf den Stuhl jetzt, Ja kun sillä on se idea, että mä menen tuolille nyt, jetzt muss die positive Verstärkung kommen. ja Ja! eli Futter. silloin se vahvistaminen pitää tapahtua, kun sillä koiralla on idea, että tätä siltä halutaan. Der gute Hundeausbilder ist nur besser im Timing. Ja hyvä koiran kouluttaja, niin se on erinomainen tässä ajoituksessa. Und kriegt genau den Punkt, wenn der Hund denkt, jetzt will ich's machen. Eli silloin hyvä koiranohjaaja ja kouluttaja huomaa sen tilanteen, kun se koira saa sen idean, okei, tätä mun pitää tehdä. Und das ist das, was ihr draußen nachher lernen müsst. Ja tämä on se, mitä pitää niin oppia. Wenn dies der Fußtritt ist, Ja kun toi on se jalanjälki, da ist vorne, tuolla on se etuosa, und das Futter liegt hier, ja tuolla on se ruoka, und du willst mit der Stimme verstärken, ja sä haluat vahvistaa äänellä, dann musst du in dem Augenblick, wo der Hund hier mit der Nase hergeht, eli silloin kun koira on menossa nenän kanssa tonne ja No. ottaa sen hajun, da muss dann ja kommen, ja silloin pitää se koiraa kehua. nicht wenn er frisst. Eli ei silloin, kun se syö jo. Das ist zu spät. Eli se on liian myöhäistä siinä vaiheessa, kun se koira syö. Und wenn du das im Timing hinkriegst, Ja sen kun oppii ajottamaan, dann hat ein Hund innerhalb von 10 Sekunden gelernt, dass das Hörzeichen Such bedeutet. ja silloin koira on niin kuin 10 sekunnissa oppinut jo sen ymmärtämään, että mitä tarkoittaa sana jälki. Du machst 10 mal Schritte, 10 mal Futter, Ja tehdään 10 askelta ja jokaisella on ruokaa. du sagst jedes Mal ja, ja, ja. Ja joka kerta, kun se koira on menossa sinne askeleille, niin sitä kehutaan. Und dein Ja hat die gleiche Qualität gekriegt wie dein Futter. Ja silloin toi teidän ääni, se saa saman merkityksen kuin se makupala, mikä on siellä askeleella. Mehr als 5 bis 10 Wiederholungen braucht man nicht. Ja enempää kuin 50 toistoa ei tarvita. Das heißt, der ganze Lernprozess dauert 10 Sekunden. Ja se tarkoittaa sitä, että se koko se tapahtuu 10 sekunnissa. Und unsere Aufgabe ist jetzt, alle 3 Kräfte, Ja meidän tehtävä on nämä kaikki 3 voimavaraa. mit Stimme zu belegen, Käyttää ääntä, mit
Mechanik zu belegen käyttää mekaanista und in der Unterordnung im Schutzdienst auch mit Elektrik zu belegen. ja tottelevaisuudessa ja suojelussa myöskin sähkö. Dass der Hund weiß, wie er mit der Kraft umzugehen hat, wenn sie per Stimme, per Leine, Mechanik oder per Elektrik kommt. Eli jolloin koira oppii, että mitä sen tulee tehdä, on kyseessä sitten ääni, mekaaninen apu tai sähköinen apu, niin se koira tietää, että mitä sen tulee tehdä. Und dann ist es ganz einfach für den Hund, dann ist das Spiel Himmel Hölle für den Hund ganz einfach zu spielen. Ja kun se koira tajuaa tämän, niin silloin tämä leikki tämän taivaan ja helvetin välillä on erittäin helppo koiran ymmärtää. Himmel, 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 Himmel. Taivas, taivas, taivas. Hölle, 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 Hölle. Helvetti, helvetti, helvetti. Und ich kann entscheiden, nehme ich die Stimme, nehme ich die Mechanik oder nehme ich die Elektronik. Ja tuossa ohjaaja voi päättää, että käyttääkö hän ääntä, mekaanista apua vai elektronista apua. Und hier dasselbe. Ja tuolla myöskin sama. Ich kann entscheiden, nehme ich hier Stimme, Mechanik oder Elektronik. Ja tuolla myöskin voidaan miettiä sitä, että käytetäänkö ääntä, mekaanista apua vai elektronista apua. Ich bin in der Fährte kein Freund von Elektronik. Hän ei ole jäljellä mikään elektroniikan ystävä, Weil Fährte ist eine konzentrative Arbeit. koska jälki on työskentelyä, joka vaatii keskittymistä. Ja siis se on Joo. keskittymistä. Und in der Fährte brauchst du mentale Balance. Ja jäljellä niin kun tarvitaan mentaalista tasapainoa. Und unter extremem Stress kann man sich schlecht konzentrieren. Ja jos on hirveä stressi, niin ei pysty keskittymään. Und das wird dann auch nervös. Ja se johtaa myöskin sitten niin kuin hermostuneisuuteen. Und in der Fährte muss sich ein Hund über 5 bis 10 Minuten konzentrieren können. Ja jäljellä niin koiran pitää pystyä keskittymään 5-10 minuuttia. Deswegen bin ich in der Fährte eigentlich davon, bin ich derjenige, der in der Fährte hier nur Stimme und Mechanik macht. Eli sen takia hän käyttää niin kuin jäljellä vain ääntä tai mekaanista apua. Und die Elektronik für die Sachen übrig lässt, wo auch das Stachelhalsband in der Fährte brauche ich auch nicht. Ja myöskään niin kuin piikkipantaa hän ei käytä jäljellä. Die scharfen Zwänge mache ich nur, um Konflikte ins Graue reinzubringen. Hän käyttää vain näitä niin kuin vahvoja keinoja, jos hän haluaa viedä sen koiran niin kuin konfliktiin. Und das Graue kann ich in der Fährte nicht gebrauchen. Ja tätä harmaata aluetta ei voi käyttää, tai harmaata väriä ei voi käyttää jäljellä. Weil wenn der Hund hyperaktiv wird, dann sucht er nur schlechter. Ja jos koirasta tulee jäljellä hyperaktiivinen, niin se etsii vaan, tai jäljestää vaan huonommin. Also in der Unterordnung im Schutzdienst ist Vieltrieb gut. Ja siis tottelevaisuudessa, niin kuin se suojeluosuudessa on hyvä asia, jos on paljon viettiä. In der Fährte ist Vieltrieb schlecht. Ja jäljellä liikavietti on huono asia. In der Fährte brauchen wir balancierten Trieb. Ja jäljellä tarvitaan vietti, joka on tasapainossa. Wir sind also Plan A bei der Sofortverstärkung und bei der Immerverstärkung. Ja suunnitelma A on aina vahvistaminen ja heti vahvistaminen. Dann gehen wir zum Plan B, Sitten on suunnitelma B. setzen diese beiden Kräfte Tarvitaan nämä 2 voimavaraa. und sagen dem Hund, keep going. Se koiralle In kerrotaan, dieser että jatka sitä, mitä olet tekemässä. Und wir machen eine intelligente, intermittierende Verstärkung. Ja tehdään tämmöinen viisas ajoittainen vahvistaminen. Und wenn der Hund das gelernt hat, Kun se koira on oppinut tämän, also zwischen diesen beiden Kräften zu arbeiten, se on oppinut työskentelemään näiden 2 voimavaran välissä. dann hat er schon gewünschtes Verhalten und gewünschten Trieb. Ja sitten sillä on jo toivottu käyttäytymistapa ja vietti. Dann gehen wir zu Plan C Sitten mennään suunnitelmaan C. und setzen hier an dieser Autobahn die Leitplanken Tähän moottoritielle tulee nämä aidat. und spielen das Spiel Himmel Hölle, Ja sitten leikitään tällä helvetti taivas leikillä, was ich eben erklärt habe. joka tuossa selitettiin.
Die koordinierte Arbeit mit seinem Hundeführer ist maximaler Komfort. Ja kun se koira työskentelee tasapainoisesti ohjaajan kanssa, niin se saa sen maksimaalisen mukavuuden siellä jäljellä. Und über Diskoordination und Disharmonie spiele ich das Spiel Hölle, Hölle, Hölle. Ja jos se koira ei keskity eikä ole harmoninen, niin sitten käytetään sitä helvettiä. Während Plan A und Plan B nur über positive Verstärkung läuft, Koska kun A ja B suunnitelmassa käytetään vain positiivista vahvistamista, läuft Plan C über negative Verstärkung. Suunnitelmassa C, niin siellä käytetään negatiivista vahvistamista. Die Auswirkungen, was das für den Lernprozess bedeutet, die machen wir morgen in der Theorie. Ja se, mitä tämä tarkoittaa, niin se kerrotaan huomenna aamulla teoriassa. Jetzt will ich euch ganz kurz zeigen, wie man dieses Plan A, Plan B, Plan C in der Fährte anwendet. Ja nyt hän haluaa näyttää, että miten tämä A- ja B-suunnitelma toimii jäljellä. Okay, und jetzt müssen wir mal scrollen. Und zwar auf diese Folien hier. Thema Werte hier. Folie 57 ist das bei mir. Nee, Moment. Folie 46 ist es bei mir. Eli mennään eteenpäin. Joo, mennään eteenpäin. Ja, damit fangen wir an. Moment. Unten ganz unten. Da. Jetzt gehst du hier auf den hier. Hier auf den da. So, und dann runter. Und da. Okay. Okay. So. Also, das erste, was der Hund lernen soll, Eli ist ensimmäinen, mitä koira tulee oppia, das erste, was der Hund lernen soll, ist, dass diese Kraft hier besetzt wird mit Such. Eli tuo voimavara tuolla oikealla, niin se Also tarkoittaa etsi käskyä Und Körpersprache, ja käytetään ääntä Hankin sekä on muut. vartaloapua ja näytetään koiralle, että mitä sen tulee tehdä. das geht relativ schnell. Se oppii sen nopeasti. Ich stelle mich hier hin, lege einen Futterbrocken zwischen meine Füße. Hän laittaa askeleille ruoan Der Hund wird festgehalten, wenn er 12 Wochen alt ist, von ja kun se koira on 12-viikkoinen, niin joku pitää kiinni siitä. einer zweiten Person. So, dann mache ich einen großen Schritt nach vorne, Hän ottaa iso askel, lege wieder ein Futter hin, uudestaan ruokaa, gehe einen großen Schritt nach hinten taaksepäin ruokaa. und mache hier so ein W. Eli se tekee tommosen kuvion. Überall kommt ein Futter zwischen meine Füße Ja tuolla on aina ruokaa. und hier lege ich 3 Stück Futter hin, Ja tuolla on 3 ruokaa päässä. damit ich weiß, hier ist Ende. Jotta hän tietää, että se jälki loppuu sinne. Jetzt kommt es darauf an, dass man die letzten 5 Sekunden, bevor man hier hingeht, Ja nyt on se, että ne viimeiset 5 sekuntia ennen kuin mennään sinne, den Mund hält und nichts sagt. ei sanota mitään. Weil Sprache ist für den Hund nichts. Koska tässä vaiheessa koira ei ymmärrä, mitä se ääni tarkoittaa. Wir kommen morgen zum Thema Lernen. Huomenna käsitellään oppimista. Und da hat ein Herr Pavlov herausgefunden, wenn ich eine Glocke bimmle und anschließend Futter gebe, dann kriegt die Glocke die Qualität vom Futter. Eli Pavlov on keksinyt tämmöisen systeemin, että kun kello soi, niin tulee ruokaa. So. Und wir sagen 5 Sekunden nichts, Ja on 5 sekuntia ei sanota mitään. dann kommt das Hörzeichen Such Sitten tulee käskysana jälki. und mein Finger geht auf den Futterkorb. Ja hän osoittaa koiralle sormella Und sitä dann makupalaa. folgt der Hund dem Körper, Ja koira seuraa tätä vartaloapua. findet sein Futter und Löytää hat seine ruoan. positive Verstärkung. Ja siinä koira on saanut sen positiivisen vahvistamisen. So. Während er frisst, gehe ich einen Schritt weiter und wiederhole die Übung. Ja kun se on syönyt,
Niin mennään seuraavaan askeleeseen. Er schluckt gerade runter. Se koira nielasee Such! ja hän näyttää uudestaan, että etsi. Und nichts weiter als das Hörzeichen such. Nicht Ja. so ist er brav und viele Wörter. Ja koiralle ei sanota mitään muuta kuin se etsi tai jälki, mikä se käskysana nyt sitten onkin. 1, 2, 3, 4, 5, in diesem Falle 6 Mal kriegt der Hund das Hörzeichen such und anschließend den Körper. Ja tuossa koira saa niin käskysanan jälki, vartaloavun. Und dann hat er gelernt, auf das Hörzeichen und auf den Körper, beides funktioniert, ich kriege meine positive Verstärkung. Ja tuossa koira on oppinut, että se ääni ja se vartaloapu tarkoittaa sitä, että se saa sen positiivisen vahvistamisen. Damit hat der Hund das Hörzeichen such gelernt und die Körpersprache. Ja koira on oppinut käskysanan etsi tai jälki ja vartaloavun. Wir sind bei Plan A bei der Sofortverstärkung und der Immerverstärkung. Ja ollaan edelleen tässä suunnitelmassa A, heti vahvistaminen ja aina vahvistaminen. Das hatten wir schon. Okay, so geht das. So legen wir das. Näin se tehdään. Erste Lernziel ist, Triebhaare, Nase einsetzen. Ja ensimmäinen oppitunti on se, että vietti ja miten se koiran tulee käyttää sitä nenää. Das ist die Akustik, das ist die Körpersprache. Ja käsi on se vartaloapu ja etsi on se ääni. Dann kommt die zweite Variante. Sitten tulee toinen vaihtoehto, se Immer noch Plan A. edelleen mennään suunnitelmassa A. Okay? Legen wir so. Eli sitten se jälki tehdään näin. Für die Sportlichen sieht das so aus. Ja käytännössä näyttää tuolta. Für die Unsportlichen sieht das so aus. Eli nyt on niiden, joiden kroppa toimii, niin se meni tuolla ensimmäisellä tavalla, ja niiden, joiden kroppa ei toimi, niin se näytti sitten tuolta jälkimmäiseltä tavalla. Und für die Intellektuellen sieht das so aus. Ja ne, jotka on viisaita, niin se näyttää sitten tältä. Die haben ein Rohr Niillä on tämmöinen putki, und können dann das Rohr da unten reinstellen und das Futter da durchlaufen ja lassen. ne pudottaa sen makupalan sieltä putken läpi. Okay. Oder sie gehen rückwärts. Tai mennään, se jälki voidaan tehdä myöskin peruuttamalla. Geht auch einfach. Okay. So. Jetzt kommt Sitten tulee, die stramme Leine. tiukka liina. Ist die Körpersprache, geh vorwärts. Se tiukka liina tarkoittaa sitä, että etene. Die Akustik ist nur vorne beim ersten Mal such. Tässä alussa käytetään etsi-sanaa tai jälkisanaa. Und dann, immer dann, wenn der Hund hier ankommt, fein. Ja kun se koira on menossa sinne askeleelle, niin silloin kehutaan sitä. Weiße Stimme, Niin kuin kevyt ääni tai valkoinen ääni, niin kuin hän sanoi. und sauberes Timing, wenn der Hund Ja oikea ajoitus. Siinä vaiheessa se kehu, kun se koira on haistamassa sitä das heißt, ich jälkeä. nehme zweckmäßigerweise einen Acker, wo ich die Tritte sehe. Eli hän käyttää niin kuin, tässä aloitusopetuksessa peltoa, missä hän voi, tai multaa, missä hänen on parempi nähdä ne askeleet, Um jetzt die Koordination zu kriegen. jotta hän saa niin kuin sen koordinaation siihen. So. Und jetzt koordiniere ich auf der einen Seite meine Stimme. Ja hän koordinoi sitä jälkeä äänellä. Ja, fein, gut, schön, fein. Und meine Stimme wird Trieb. Ja tässä kohtaa ääni tarkoittaa viestiä. Und ich koordiniere noch meine Beine. Ja hän
koordinoi myöskin sitä jälkeä jaloillaan. Ja, fein. Ich gehe so ein bisschen mit dem Hintern runter, Eli hän vähän laskee persusta. mache so einen eirigen Entengang. Ja hän kävelee vähän niinku tolleen. Am Anfang mehr, später weniger. Eli alussa hän käyttää niinku näitä jalkoja apuna enemmän ja myöhemmin vähemmän. Hilfen baue ich natürlich wieder ab. Ja koska vartaloapujahan niin kun, mitä pidemmälle mennään, niin niitä vähennetään. Aber am Anfang mache ich es natürlich deutlich und leicht. Ja alussa niitä käytetään tietysti enemmän. Und jetzt gehe ich mit meinem Hund an der straffen Leine. Ja mennään tiukalla liinalla. Ja kehutaan joka kerta kun koira on menossa askeleelle. Ich sage nie zwei Silben, nie ja voll. Eli käytetään vain yksi tavusta sanaa, jolla kehutaan. Ja voll habe ich 50% gutes Timing und 50% falsches Timing. Koska jos se sana on kaksitavuinen, niin silloin on 50% on oikea ajoitus kehumisessa ja 50% olla jo liian myöhässä. Wenn ich das gut mache, synchronisiere ich meine Stimme und meine Trittfolge mit der Sucharbeit des Hundes, mit dem Atemrhythmus. Eli hän käyttää tässä niitä jalkoja sekä kehumista, niin hän käyttää sitä apuna, jolla tehdään se rytmi siihen jäljestykseen. Später in der Prüfung Myöhemmin kokeessa kommt mein Hund an den Punkt, dass er ganz normal sucht, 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 sucht und jetzt hat er plötzlich einen Stocker drin. Ist da was? Eli kokeessa niin koira etsii ja sitten tulee joku tämmöinen hetki, jolla se empii. Und mein Schritt gibt ihm hier einen Schub und er ist über den Tritt weg. Eli silloin, kun se koira on opetettu siihen, mitä tämä jalkojen rytmitys tarkoittaa, jos sillä tulee joku hetki kokeessa, että se empii, niin sehän pystyy käyttämään sitä omaa askellustaan apuna siihen, että kun hän askeltaa eteenpäin, se tarkoittaa sille koiralle, okei, että mennään vaan. Das klappt in der Prüfung für 1-2 Schritte. Se toimii kokeessa niin kuin 1-2 askeleen ajan. Und dann hat der Hund meistens schon den nächsten Tritt, weil nur einer fehlte. Ja silloin se koira on tavallaan, että jos siellä on joku tehnyt vaikka pitkällä askeleella sen jäljen, ja kun hän auttaa sitä koiraa sillä askeluksella, niin silloin se koira kokeessa, niin se pääsee tavallaan sen tyhjän kohdan yli, ja se löytää jo sen seuraavan askeleen. Und so kann ich meinem Hund in der Prüfung führen und helfen. Ja niin kuin tällä tavalla hän pystyy auttamaan sitä koiraa koetilanteessa, jos sillä tulee vaikeaa. Ich habe natürlich auch noch ein Wörtzeichen Gestu später auch trainiert. Eli hänellä on myöskin tämmöinen käskysana, että niinku, et jälki nyt. Und wenn ich weiß, dass da noch kein Winkel kommt, Et jos hän tietää esimerkiksi harjoituksessa, että siinä ei ole kulmaa, dann geht es nicht nur so, sondern eli silloin und der Hund hat es begriffen und geht weiter. hän pystyy käyttämään sitä myöskin apuna kokeessa, että jos hän tietää, että siinä ei voi olla kulmaa, niin hän voi sanoa sille koiralle hiljaa, että mene nyt. Bis dahin hat der Hund hier das Wörtzeichen Gestu als Zwang erfahren. Ja tässä täällä harjoituksessa koira on oppinut sen, että mene nyt tarkoittaa, se on tavallaan niin kuin pakko. Wenn er das gut verarbeitet hat, nimmt er es später als Hilfe im Problem an. Ja jos se koira on oppinut sen oikealla tavalla, niin Wenn se ich ihm pystyy sage, käyttämään sitä myöhemmässä vaiheessa apuna. dann hat er das verstanden und geht weiter. Aber Ja. kein Richter hat es gehört. Ja tuomari ei pysty kuulemaan sitä, että jos se sille hiljaa siellä kuiskaa tästä. Weil der Richter muss ja in 10 Meter Abstand folgen. Koska sen tuomarin pitäisi olla 10 askelta tai olla Okay, takana. also, die stramme Leine ist mein Tool für Gas geben Tiukkaliina on kaasu und die koordinierte Stimme ist mein Tool für Gas geben. ja tämä koordinoitu ääni on myöskin kaasu. Dann kommt und das ist wichtig, dass man jetzt nicht zu lange bei der Immer-Verstärkung bleibt. On tärkeää, että ei jäädä niin kuin junnaamaan siihen, että koira saa aina sen positiivisen vahvistamisen. Ups, sorry.
Wenn ich zu lange bei der Immerverstärkung bleibe, dann kriegt der Hund eine falsche Idee von der Fährte. Eli jos pysytään liian kauan siinä, että siellä on aina ruokaa, niin koira saa väärän käsityksen jäljestämisestä. Dann denkt er, es geht darum, Futter zu finden. Ja silloin se luulee, että kysymys on vaan siitä, että se etsitään ruokaa. Und das sind die Hunde, die suchen sehr schön. Nämä on ne koirat, jotka etsii hienosti. Und dann machen sie aber, okay, da ist die Fährte, aber wo ist mein Futter? Wo ist mein Futter? Wo Eli ist mein Futter? se saa sen Ja, da ist die Fährte, aber wo ist mein Futter? Wo ist mein Futter? Eli se saa sen efektin, että jos se koira oppii etsimään vaan ruokaa, niin se tulee sinun ruokaa, se tulee tyhjä. Joo, tuossa menee se jälki, mutta et missä se mun ruoka on. Und das ist ein dummer Lernprozess für Hunde. Ja tää on tyhmä tapa Das ist koiralle nicht oppia. sehr intelligent vom Hundeführer, so lange immer Futter hinzulegen. Ei ole hirveän fiksua käyttää liian kauan ruokaa. In dem Augenblick, wo meine Stimme, ja, fein, gut, die gleiche Qualität wie das Futter erreicht hat, Ja siinä vaiheessa, kun se ääni on saavuttanut saman efektin kuin se ruoka, joka on siellä gehe askeleella, ich zu Plan B mennään B-suunnitelmaan und mache eine intermittierende Verstärkung. ja silloin vahvistetaan ajoittain. Ja, fein, gut, ja, ja. Und jetzt fängt der Hund an zu wackeln. Ups, hier fehlt was. Ja tuossa ruoka, se on tyhjä, sitten se koira rupeaa vähän empii, Dabei geht er noch einen Schritt weiter. sitten se menee eteenpäin. Und er findet. Mutta sitten siellä seuraavalla askelella onkin jo ruokaa. Und dann begreift er, okay, ich muss Schritten folgen, um in den Himmel zu kommen. Ja silloin se koira oppii, että sen pitää seurata näitä askelia, jotta se pääsee siihen päämääräänsä. Okay? Und dann bin ich so weit, dass ich jetzt mit einer intelligenten, intermittierenden Verstärkung dem Hund das Bewusstsein gebe, du kannst in den Himmel kommen, aber du musst keep going machen, du musst am Thema bleiben. Eli sitten päästään siihen, että kun se koira on oppinut, että se on ajoittain vahvistettu, niin sen pitää niin kuin joka tapauksessa jäljestää, jotta se pääsee sinne päämääräänsä. Okay? Und dann geht's weiter mit Plan C. Ja sitten- Wenn du nicht eiferst, in den Himmel zu kommen, ist Hölle, Hölle, Hölle. Ja sitten mennään tähän suunnitelmaan C, että jos et sä nyt etene siellä jäljellä, niin sitten tulee helvetti. Und das machen wir morgen theoretisch weiter und heute Nachmittag draußen in der Praxis. Ja Guten Appetit. tämä selvitetään huomenna teoriassa ja se nähdään tänään iltapäivällä todennäköisesti tuolla käytännön harjoituksissa. Hyvää ruokahalua! Okay?